Kaikki asiat, mitä mä oon hankkinut mun koiranpennulle pinkkinä. Koska Bambi on villakoira, niin turkinhoitoasioita löytyy melkoinen kasa. Trimmaustyyny, mikrokuitupyyhe. Sitten tämmönen panta, mitä vois pitää föönatessa. Bambi siis vihaa tätä. Kelatkaa, että mä ostin vielä itselleni samanlaisen. Meillä on matchaavat ja Bambi ei suostu pitää tätä. Vaaleanpunainen turkinkuivain. Tää on superkätevä, kun tän saa tälle niskan taakse. Sit sulla on vapaat kädet. Totta kai erilaisia kampoja, karstoja, pinkit kynsisakset, pinkki hammasharja, jossa on karvoja. Kaiken maailman ponnareita ja rusetteja pinkkinä. Erilaisia taluttimia, kakkapussin pidikkeitä ja itse kakkapussejakin pinkkinä. Näitä takuta turkkia ja ihan supersöpöjä. Sattumoisin myös molemmat Bambin sängyt on pinkkejä. Meiltä löytyy myös pinkki trimmauspöytä ja tää on mun uusin hankinta eli Turbo turkinkuivain. Ruokakuppeja ja aktivointijuttuja. Lähtikö lapasesta? Ei. Villapaitoja ja erityisen hyvä on ollut tää, koska tää on merinovillaa eikä takuta turkkia. Sädetakkeja, toppapomppa ja 2 näitä peruspomppia. Sitten vielä pari vaaleanpunaista takkia, nämä on tämmösiä vähän kevyempiä. Nämä on myös käytettyinä löydetty. Totta kai leluja, joo, löytyy muitakin kuin pinkkejä leluja, mutta tää on ainakin tyyliin Bambin lemppari. Ja sit kans tää super aggressiivinen. Mikä lie elukka. Mä ostin tän Milanosta, maksoin aivan törkysen summan, ja siis tää on liian jäykkä Bambille. Mä kokeilin tätä silloin, kun Bambi oli aika pieni, niin se ei leikit pystynyt kävelemään tämänkaan. Nyt kun mä kokeilin, niin se meni jo paremmin, mutta tää on edelleenkin vähän liian jäykkä. Tietty tää voi laittaa tälleen stopille. Totta kai sit löytyy kaikki pikkujuttuja, niinku vilttejä ja pörröalustoja ja sellaisia, mitkä on pinkkejä. Mut joo, siinä kaikki.